ja alueiden johtolaaksossa on ollut torstaina 6.6.2019 kokouskutsu. Ja kuntalain 103 pykälä 1 momentti mukaan valtuutus on päätösvaltainen, että vähintään 2/3 valtuutetuista on läsnä. Sitten valtuutetuille on jaettu sinne pöydälle. Täällä nyt käsiteltävät asiat. Vastaus valtuustoaloitteeseen koskee hallitusaineen syyllistä. Esitän, että tämä otettaisiin käsiteltäviin asioihin kohdaksi 7. Vastaus valtuustoaloitteeseen koskee hallitusaineen uudistamista ja kohta 8 olisi aloitteen jättäminen. Valtuuston kokouksessa 25.2019 pykälässä 27 käsiteltiin vastausta valtuustoaloitteeseen koskien hallintosäännön uudistamista. Kaupungin valtuusto päätti jättää asian pöydälle yksimielisesti. Pöydällepano merkitsee sitä, että asia on käsiteltävä seuraavassa kokouksessa. Eli asia jätetään harkintaan. Ei uutta valmistelua, mutta yhdessä seuraavassa kokouksessa samalla ohjelmalla. Esitän, että tämä otettaisiin mukaan asioistalle keskusteluun. Keskustelu päättyy. Eli 1.7. vastausvaltuusaloitteeseen koskien hallitusaineen uudistamista kohta 8 aloitteiden jälkeen. Todetaan kokous laillisesti puolen kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Kohta 2. Pöytäkirjan tarkistaja. Tarkastusvuorossa on valtuutettu Tietti Levala ja Tuulamäki. Ja kun Tietti Levala on pois, niin seuraava on Juhani Oksanen. Esitetään, että Tuulamäki ja Juhani Oksanen valittaisiin pöytäkirjan tarkastajiksi. Avaan keskustelun. Keskustelu päättyy ja päättyy. Kohta 3. Talouskatsaus 1-4/2019. Sisäisen valvonnan ohjeen ja talousarvion täytäntöönpano ohjeiden mukaisesti kaupungin talousseurannan tulee olla jatkuvaa ja kaupungin hallitukselle ja kaupungin valtuustolle tulee laatia talouskatsaus ajalta 1-4/2019 ja 1-8/2019. Liitteenä on talousjohtajan laatima talouskatsaus 1-4/2019 siihen liittyvä tiedotus. Ja annoin sitten ensimmäiseksi talousjohtajalle puheenvuoroksi. Valtuutetun pieni kertaus. Ei mitään olennaista lisäystä, mutta ne tärkeimmät kohdat siitä kirjoitetusta tekstistä, eli kun tässä on 25 vuotta menty miinusmerkkisellä taloustilinpäätöksillä, niin viime kokouksessa oli, niin nyt on kyllä hieman toisenlainen vauhti, eli kevät ensimmäisen kuukauden aikana 5.8% kulut noussut, ja vastaavasti verotulot, eli suurin tulolähde, 4.3% miinuksella edellisvuoteen, niin siitä syntyy se tulos, joka siellä nyt huhtikuun lopulla näyttää olevan. Se on plus 50 000. Ja mitä tämä tulos sitten ennakoi? Myönnän sen, että 4 kuukauden perusteella ennusteen tekeminen on vaikeaa, haasteellista, ongelmallista, mutta jotta syntyy semmoinen mielikuva, missä mennään, niin jos sama vauhti jatkuu ja tiedetään ne, mitä sinne on kirjoitettu, oman palkkavarauksen kasvu ja lomarahojen maksaminen, niin semmoista noin 500 000 alijäämää. Se suurin yksittäinen kohta, joka siinä nyt sitten näyttelee isompaa osaa, niin on se, mikä seuraavassa pykälässäkin tulee, se kunnallisverotulon ennustaminen.
ne kaksi suurinta kohtaa, jotka yleensä niin kuin kaupungin talousarvio on kiinnittää tällä tasolla. Perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito menee tällä hetkellä aika lailla tasaan. Toisesta kertyy säästöä, toisesta kulua enemmän. Ei mitään semmoista poikkeuksellista liitteistä. Sen verran voin sitten sanoa vielä, että en ole sitä tekstiä kirjoittanut, että jossain vaiheessa tulee varmaan sitten noin 170 000 euron vuokrien alaskirjaukset. Mille vuodelle ne ajoitetaan, että vahvineista konkurssista, niin se sitten ratkii, onko ne tänään vuonna tai ensi vuonna. Siitä ei ole tässä laskelmassa. Sitten ihan semmoinen tarkentava jos vaan tarkkaan on luettu siellä se vuoden lainamäärä siellä pitäisi olla, että vuoden 2018 tilinpäätöksessä lainamäärä oli 3070 euroa, ei 370. Investointien osalta tilanne on hyvin alkuvaiheessa ja tällä hetkellä kaikki on pystytty rahoittamaan niin sanotusti kassavaroja, mutta niin kuin itse kukin on huomannut, niin varsinaiset isommat investoinnit on ne sitten katuvalaisista uusimista, sitten Tuhtilantien rakentamista ja muuta, niin ne on tullut kesällä ja alkusyksyyn, että sinänsä se investointiosa on aika puutteellinen tällä hetkellä. Mutta sanotaan, että semmoinen tuntuma ja on sitä teknisen puolen edustajien kanssa käyty läpi. Ei kaikki investoinnit tänä vuonna tullut toteutuu. Pieni säästö sieltä tulee. Se ennakoi sitä, että lainamäärä pysyy samansuuruisena. Siinä noin lyhyesti. Sitten siellä on muutama kymppitonnin heitto, jos olet niin tarkkaan lukenut, niin tekstiosa. Kontra sitten se numero-osa. Tilinpäätös aina elää ja yhtenä päivänä kirjataan joitain laskuja, mutta ei meillä ole olemassa. Mutta jos olette huomannut, niin siellä on joitain eri lukuja tekstissä kuin numerotaulukossa. Kiitoksia. Olisin kysynyt tuosta varhaiskasvatuksen tulosalueelta. Lasten kotihoidon tuen määrä on laskenut 30%. Onko tämä niin pelkästään siitä, että ne lapset näin tuolla vähentyneet vai onko joku muu syy? Ole hyvä. Kiitoksia. Myös siitä, että lapset on vähentynyt, mutta myös siitä, että tällä hetkellä on palattu aikaisemmin työelämään. Että muutama vuosi sitten vielä oltiin melkein kotihoidon puolella siihen, kun lapset täytti 3 vuotta, se, että siinä se lapsen 9 kuukautta tai vähän yli vuoden varmasti on useita sellaisia, että ei ole paljon työtä. Riikko vastaus. Kiitos, Riikki. Muita kysymyksiä? Thank you.
ansiotulojen kasvu on verohallinnon tulokehitystilaston mukaan noin 0,5%. Siinä on yksi syy. Sitten Kokemäen kaupungin asukasluku väheni vuonna 2018 kaikkiaan 155 henkilöllä, eli huomattavasti aiempaa enemmän. Vastaavan suuruista miinus 2,1% asukasluvun vähennystä ei ole aiemmin tapahtunut. Kaupungin verotuloarviossa on viime vuosina käytetty noin 20 henkilön asukasluvun vähennys. Ja yksi syy, työllisyyskehitys on Kokemäellä koko maan keskiarvoon nähden ollut heikompaa ja näin ollen kunnan jako-osuus on laskenut syksystä. Ja päätösesitys on sellainen, että kaupunginhallitus päätti esittää kaupungin valtuustolle, että valtuusto muuttaa vuoden 2019 talousarviota siten, että kunnallisverotulon määräksi arvioidaan 22,9 miljoonaa euroa. Sitten kaupunginhallitus on omassa päätöksessään päättänyt, että osastojen edellä mainittu johdosta esitettävä yhteensä 200 000 euroa vuoden 2019 kohdistuvan toimintamenojen vähennyksen
toimenpide, että se on käytännössä sellainen, mikä perusturva ja sosiaalityö järjestää sen, millä se säästö syntyy, mutta talousarviossa se säästö kohdistuu yleishallintoon, kustannuspaikalle 115, työllistäminen, eli se koskee työmarkkinatuen kuntaosuutta, mikä on kokonaisuudessaan Kokemaan kaupungilla budjetoitu sinne yleishallintoon, niin se säästö syntyy siellä. Eli se on periaatteessa perusturvan säästö siinä mielessä, että perusturvan toiminnalla se säästyy, mutta talousarviossa se kohdistuu yleishallintoon. Niin siellä päätösehdotuksessa on siis se kohta 1 ja siinä se kohta A, eli toimielimet menomäärärahojen yhteismäärä muutetaan, niin se on siihen lisätty se 10 000 euroa, että perusturvan säästöön. Ja sitten kohta 2 perusturvalautakunta, niin sieltä on yksi kohta poistunut sieltä, ja sitten se vanhuspalveluiden menomäärärahojen yhteismäärä muutetaan, niin se on 10 000 euroa alkuperäistä isompi, ja sitten se sosiaalityön menomäärärahojen yhteismäärä muutetaan, niin se summa on 20 000 euroa pienempi kuin se alkuperäinen ehdotus oli. Eli tässä nämä selvitykset näihin muutoksiin liittyy. Kiitoksia. Arvoisa puheenjohtaja, on hyvä kuulua selvitys, koska hämmästeli hiukan noita lukuja tuossa noin, mutta sitten kun tein yhteenvedon näistä summista, niin todellinen nettosäästö hallintokuntien esittämänä on 182 400 tällä hetkellä. Koska siellä on sivistystoimen osalta, niin on lisäystä myöskin tässä pykälässä. Arvoisa puheenjohtaja ja valtuutettu. Tietysti tämä marssijärjestys tässä nyt ihmetyttää, että miten tämä asia hoidettiin, että kaupunginhallitus viikossa päätti pyytää osastopäälliköltä tämän säästöehdotuksen. Olisi ollut ihan kiva jutella siitä lautakunnassa näistä säästöjen, kun nyt tietysti hämmentää moni asia, että miten näitä tulevaisuudessa, mikä on kertohoidon kuvio ja se säästö oli kaikista huomattavin kuitenkin niin kuin siinä, että miten se tulee jatkumaan ja sitten huolestuttaa tämä palveluseteli, niin asia, kuitenkin tarvitaan sitä henkilökuntaa sitten siellä kentällä ja muutenkin he ovat siellä jo kovilla, että sairauslomatilastot nousee. Esimerkiksi kunta 10 tutkimus on tehty, missä raskasta työtä tekevät kodinhoitajat ovat poissa lähes 32 päivää sairauden takia. Mutta tilasto ei kerro siitä, että mistä se johtuu, mutta se on yksissä työelämän kasvaviin vaatimuksiin ja liian niukkiin resursseihin. Et ne ei ainakaan lisää sitä hyvinvointia, että toivon, että päästään pelkällä tuulilla loppuvuoteen, ettei tarvitse lisämäärärahaa pyytää, mutta sitä me emme tiedä, jos seutureittistä osoitetaan sijaisia. Ei. Kiitoksia. Muuta puheenvuoroja? Eli aloitusta puheenvuoroja. Joo, puheenjohtaja. Mä jäin vaan mietityttämään toi Oksasen puheenvuoro. Missä kohtaa tämä näkyy se toiseen suuntaan menen? Mä en löytänyt sitä, että tämä mahdollisuus on tässä. Ainakin tulkitsin sen sillä tavalla, kun kansalaisopiston tulomäärän rahan yhteismäärä muutetaan 52 000 eurosta 57 000 euroa. Eli siinä on 5 000 ero.
tässä. Tulee lisää. Tulee lisää. Se on tulomäärä. No sitten, minä vedän takaisin. Sitten se on 187 400 on tämä loppusumma. Eli kysyisin Pauluksi johtajalta, että mikä on tämä kokonaissumma? Yleishallinto 21 200, no. Perusturva 120 000, no. Sivistys 44 000, tekninen 7200, yhteensä 192 400. Yes. Mene sinusta. Vastuullesi kanssa. Mm. Eli semmoiset on ne luvut. Muita puheenvuoroja? Eli voisi yhtyä Nikulamäkin puheenvuoroon siitä, että budjetin kohdan muutoksen, eli ainakin se pitää tulla lausuntoneuvoksen tiedoksi. Ja mielellään sitä olisi lausunnon puheenjohtajan kanssa voinut istusta. Ja nyt menemme siihen päätösesitykseen. Kaupungin valtuusto muuttaa vuoden 2019 talousarvioon. Sitovuutta kasvattaa seuraavasta. Kohta 1. Yleishallinta. A. Perintöomien menomäärärahojen yhteismäärä muuttaa 1,344,570 eurosta 1,328,370 euroa. B. Sisäisetalouden menomäärärahojen yhteismäärä muuttaa 2. Perusturvalautakunta A. Vanhuspalveluiden menomäärärahojen yhteismäärä muutetaan 4,568,128 eurosta 4,468,128 euroa. B. Sosiaalityön menomäärärahojen yhteismäärä muutetaan 3,691,830 eurosta 434 euroa. C. Toisen asteen koulutuksen menomäärä on yhteismäärä muuttaa 107,851 eurosta 902,854 euroa. Ja D. Kansalaisopiston tulomäärä on yhteismäärä muuttaa 52,000 eurosta 4. Tekninen lautakunta, kiinteistöjen kuitu, menomäärärahojen yhteismäärä muutetaan 418,140 eurosta 410,940 euroa. Yhteensä nämä muutokset tekevät 192,400. Tällä meidän pitäisi sitten päästä eteenpäin ja kantaa sitä verotulojen vähentämistä. Ja kohta 5 loppuun. Kohta 6. Kokemäen kaupungin hallitus ja
Eli kokemaan kaupungin hallintosääntöä korjaus ja uudistustarpeet. Ja kaupungin valtuustossa on myös 11.6.2018 jätetty valtuustovaalit koskien hallintosäännön uudistamista, erityisesti hallintosäännön lukua 6 koskaan. Kaupungin johtoryhmän puolikana on valmistettu hallintosäännön tarpeen muutoksi. Ja hallintosäännön muutoksessa on myös käyty lähetekeskustelu kaupungin hallituksen kokouksessa 8.4.2019. Hallintosäännöstä on korjattu siinä kirjoituksia asiaan liittyen. Muutamia isompia muutoksia hallintosäännöön esitetään. Isompia muutoksia on seuraava. Eli kaavoituskokonaisuutena ehdotetaan siirrettävä kaupunginhallituksen tehtäväksi ympäristövaltuutetulle. Kaavoitukseen liittyviä tehtäviä toimivaltaa säätelevät pykälät on poistettu ympäristövaltuutetun tehtävät ja toimivaltapykälästä ja kirjoitettu uudelleen kaupunginhallituksen tehtävät ja toimivaltapykälää. Kaavoituksen valmistelu käytännössä säilyy kuitenkin edelleen teknisellä osastolla ja tekninen johtaja vastaa kaavoitusasioiden valmistelusta kaupunginhallituksesta. Muutoksella pyritään vahvistamaan kokemaan kaupungin kaavoituksen valmistelua ja ohjausta. Sitten siellä on tehty kuvattu hallinto-osaston jakautumista tulosalueisiin. Ja hallintosääntöön on kuvattu tulosyksiköiden esimiehiä koskevat toimivaltaa. Geronomin toimi on muuttu virassi. Ja lautakunnan otto-oikeuteen on lisätty määräykset, joilla myös lautakunnan puheenjohtaja tai lautakunnan esittelijä voi ottaa asian lautakunnan käsiteltäväksi. Aiemmin asian ottamisesta on voinut päättää ainoastaan lautakunta. Eli se on se 55 lautakunnan kuntalain 92 mukainen otto-oikeus lautakunnan alaisten viranhaltijoiden päätöksiin. Ja 56 lautakunnan alaisen viranomaisen on ilmoitettava lautakunnalle tekemistään ottokelpoisista päätöksistä lukuun ottamatta niitä asioita ja asiantuntijoita, joista lautakunta on päättänyt ettei se käytä kohtoa. Ilmoitus tehdään sähköisesti lautakunnalle ja lautakunnan puheenjohtajalle. Sitten siellä on muutettu kaupunginjohtajan ja hallintojohtajan välistä työnjakoa. Ja sitten siellä on henkilöstötoimivaltaa käsittelevän lukuun. On lisätty pykälän 63 maininta kaupunkiorganisaation sisäisestä hausta, jolla tarkoitetaan sitä, että toimen tullessa täytettäväksi se voidaan laittaa sisäiseen hakuun, jolloin toimea voi hakea kaupungilla työsuhteessa olevan henkilöstö. Eli se 63. Virran tai virkasuhteen muistaa haettavaksi virkasuhteeseen ottamisesta päättävä viranomainen. Kun virkasuhteeseen ottamisesta päättävä viranomainen kaupunki, virran tai virkasuhteen julistaa kuitenkin kaupungin hallitus. Toinen julkiseen hakuun laittamisesta tai kaupungin organisaation sisäiseen hakuun laittamisesta päättää palvelussuhteeseen ottamisesta päättävä viranomainen. Ja sitten siellä on pykälä 64, eli sieltä on poistettu se kohta, jonka perusteella vakinaiseen toimeen on voitu siirtää henkilö ilman julkista hakumenettelyä, jos henkilö on hoitanut vastaavaa toista vähintään 6 kuukautta. Ja tämän muutoksen tarkoituksena on lisätä kaupungin sisäistä hakua tilanteessa, jossa aiemmin on voitu siirtää henkilö toisesta toimesta. Ja hallintosäännön pykälään 64 on lisätty toimivalta tulosyksikön esimiehille ottaa viranhaltijoille ja työntekijöille
Riikka Pukkari, minä pitäisin täällä kannattamana, että 64 pykälän palvelussuhteeseen ottaminen muutetaan niin, että määräajaksi valittavan henkilökunnan valinnassa taulukkoa muutetaan siten, että hallintojohtajan, talousjohtajan, teknisen johtajan, perusturvajohtajan ja sivistysjohtajan määräaikaisen valinnan tekee kaupunginhallitus. Eli se on nyt tässä, kun olette saaneet liitteenä täällä hallintosäädön, niin se on siellä, nyt se ei ole valitettavasti punaisella, mutta se on siellä kohdassa. Seuraavat viranvaltiotyöntekijät päättävät määräajaksi valitaan henkilökunnan valinnasta, sivu 37. Siellä on se laatikko, päätöksentekijä ja toimivalta henkilöstön valinnassa. Ja tässä hallituksen käsittelyssä niin siinä on tosiaan, että se esitetään, että kaupungin hallitus päättää hallintojohtajan, talousjohtajan, teknisen johtajan, perusturvajohtajan sinne. Eli aikaisemmin se oli kaupunginjohtaja. Sitten se määräaikainen laatikko, niin se kakkoslaatikko. Ja osaston tulosalueen päällikön tulosyksikön esimiehen osalta määräaikaisen henkilökunnan valinnan tekee kaupungin hallitus tai lautakunta alaisensa toiminnan osalta. Se on täällä nyt. Ja aikaisemmin se oli niin, että osastopäällikkö teki sen päätöksen. Eli siinä on se suuri muutos nyt siihen edelliseen keskeisempiin käsittelyyn. Ja kaupunginhallitus äänesti siitä ja äänestyksen tuloksena se laitettiin hallinnossa. Tähän liittyen on se vasemmistoliiton kaupunginvaltuusto. Vaikka se onkin erillinen pykälä, niin luen kuitenkin sen, että mitä tässä sanotaan. Eli Kotimaan kaupunginvaltuusto päätti viime vuonna kokouksessaan hallintosäännön uudistamisesta. Hallintosääntö astui voimaan 1.6.2017. Tämä on edelleen voimassa. Päätöksen yhteydessä keskusteltiin tarpeesta hallintosäännön vuosittaisesta tarkastelusta, mikäli havaittuja epäkohtia tai tarkastustarpeita ilmenee. Hallintosäännön hyväksymisen yhteydessä keskustelua aiheutti luku 6 palvelussuhteeseen kohtaan. Erityisesti pykälässä 61 koulukohta. Eli nyt se on sitten pykälä 64. Koeajan pituuden päättää se, joka ottaa palvelussuhteeseen. Se on samanlaisena nyt tässä uudessa palvelussäännössä. Henkilö voidaan siirtää vakinaiseen toimeen ilman julkista hakumenettelyä, mikäli hän on tätä ennen hoitanut vastaavaa tointa tehtäviä kaupungin palveluissa vähintään 6 kuukautta. Eli tähän tuli nyt se sisäilyshaku. Käytännössä tämä hallintosäännön kohta antaa viranhaltijoille oikeuden vakinaiseen virkaan tehtävään liittämiseen ilman kollektiivista käsittelyä. Me valtuustoaloitteen allekirjoittaneet edellytämme, että voimassa olevaa hallintosääntöä muutetaan yllä olevalla kohdin siten, että aina vakinaiseen virkaan tai toimeen valittavan henkilön osalta päätösvalinnasta tehdään vastaisuudessa kollektiivisesti eli lautakunnan päätöksellä. Ja mehän aloitettiin viime valtuustokokouksessa tämän hallintosäännön käsittelyä, mutta sitten esitettiin, että käsittelyä valmisteluun uudestaan ja käsitellään sitten tulevaisuudessa uudestaan. Ja silloin tuli tähän kohtaan muutosesityksiä, eli sisäinen hakumahdollisuus.
mahdollisuus on toteutettu kaikissa tilanteissa ja toimivallan henkilöstön valinnassa päätöksentekijä. Poistetaan osastopäällikkö muut osaston henkilöstö. Muut osaston henkilöstö. Eli sivu 37. Kohta 64. Niin se ylimmäinen laatikko koskee vakinaista henkilökuntaa, niin silloin tuli esitys siitä, että päätöksen tekijöistä poistetaan osastopäällikkö, jotka voisi käyttää toimivaltaa henkilöstön valinnasta muu osaston henkilökunta. Ja se olisi niin, että lautakunnat päättäisi lautakunnan alaisten tulosalueiden ja yksiköiden esimiehistä ja lautakunnan päättäisi muu osaston henkilökunnassa. Kävin tätä läpi ihan sen takia, että valtuutetulla on selvä, mitä tässä muutetaan ja mitä tässä on ehdotettu muutettavaksi edellisessä kokouksessa. Ja nyt se on tosiaan sitten ollut valmistelussa ja hallituksessa on tullut tämä yksi muutos. Ja sitten me rupeamme käsittelemään taas Kotenaan kaupungin hallituksen. Viimeksi me emme saaneet sitä koko kaupungissa, että on käsitelty, niin jäi siitä kohtaan 6.1. Lähtisimmekö nyt samalla tavalla, että menisimme aina lukukertaan. Ja viimeksi tuli siitä, että luvussa 5 on, luvussa 6, missä näitä muutoksia on, niin siinä on useampia kohtia, niin silloin tässä sitten pykätä. Täysin tämmöinen lausunto. Ei vastaan. Kokenaan kaupungin hallinnossa. Luku 1. Kaupungin johtaminen. Yeah.
yksiselitteisesti, että keskeinen tavoite tässä valtuustoaloitteessa oli se, että kollektiivinen käsittely pitää tulla virkanimikkeitä, tai siis tehtäviä täytettäessä, ja tuota, siihen tämä uusi hallintosääntöesitys ei anna vastausta. Joten käytän vähän valtuuston aikaa tämän asian selvittämiseen. Arvoisat valtuutetut, hyvät läsnäolijat, vaikka puheenjohtaja tuossa kohtuullisen seikkaperäisesti selvitti tätä historiaa, niin minäkin aion sitä selvittää. Tein myöskin muutosesityksen tähän kohtaan. Kokemaan kaupungin hallintosääntöön uudistamisesta on muodostunut täydellinen farssi, joka ei vähemmässä tee määrin palvele kuntalaisten, luottamushenkilöiden tai edes virkamiesten etuja ja tavoitteita. Kun kesäkuussa 2018 aluepanemani valtuustoaloite, joka ei ole vasemmistoliiton valtuustoaloite, niin kuin puheenjohtaja sanoo, vaan se on valtuutettujen allekirjoittama valtuustoaloite, jonka allekirjoitti omilla allekirjoituksellaan 23 valtuutettua. Siksi pidin itsestään selvänä, että valtuustoaloitteen tahtotila sitoo Kokemäen johtavia virkamiehiä kunnallislain edellyttämällä tavalla. Nyt näyttää siltä, että toisin kuitenkin on käymässä. Vaikka valtuutettujen suurin enemmistö vaatii muutosta vastustetaan virkamiesten toimesta hyvin päättävästi. Vaadittua korjausta hallintosääntöön ei suostuta valmistelemaan ja esittämään. Sitä vastoin odotetaan, että valtuutetut muuttavat mielipidettään asian suhteen. Tästä esimerkkinä on asian valmistelun hitaus sekä se, että toistuvasti tuodaan päätettäväksi hallintosääntöesitys, jossa valtuutettujen mielipidettä ei ole huomioitu. Ilmeisesti ajatuksena on, että aika tekee tehtävänsä ja asian alkuperäinen tavoite unohdetaan. Tai valtuutettujen mielipiteet muuttuvat ajan myötä syystä tai toisesta. Kun käsittelimme kaupunginvaltuuston kokouksessa noin 3 viikkoa sitten hallitusäänen hyväksymistä, valtuusto palautti yksimielisesti asian uudelleen valmisteltavaksi. Mitä sitten tapahtui? 2 viikon päästä kaupunginhallitus sai päätettäväkseen hallintosäännön, johon kyseessä olevaan kohtaan ei ollut tehty mitään muutosesitystä. Siis ei minkäänlaista edettäkään asian valmistelevalle virkamiehillä ole noudattaa 23 valtuutetun ilmoittamaa tahtotilan muutoksesta. Kaupunginhallitus päätti viime maanantaina äänestyksen jälkeen, että hallintosäännön kaupunginvaltuuston esittää hallintosäännön kaupunginvaltuuston tänään hyväksyttäväksi. Esitys sisältää vain pienen kosmeettisen muutoksen, joka ei korvaa vähimmässäkään määrin aloitteessa esitettyä alkuperäistä muutostarvetta. Arvoisat valtuutetut, olemme nyt käytännössä käsittelemässä hallintosääntöä, joka ei vastaa sitä tavoitetta, jonka 23 valtuutettua ilmaisi allekirjoittaessaan valtuustoaloitteen kesäkuussa 2018. Ymmärrän kyllä, että valtuusto tai osa sen jäsenistä muuttaa kantansa asiassa, mutta sitä en ymmärrä,
että mitään perusteita mielenmuutokseen ei kerro. Väistämättä tulee mieleen ajatus, että päätöksen muutokseen on päässyt vaikuttamaan joku valtuuston ulkopuolinen taho. Kun totesin puheenvuoroni alussa, että tilanteesta on muodostunut täydellinen farssi, joka ei palvele ketään eikä lisää kuntalaisten luottamusta poliittiseen päätöksentekoon ja sen johdonmukaisuuteen. Siksi vetoankin vielä kaupunginvaltuuston jäseniin, että asia palautetaan uudelleen valmisteltavaksi saatesanoilla valtuutetut olivat tosissaan silloin, kun valtuustoaloite allekirjoitettiin. Mikäli valtuusto nyt hyväksyy esitetyn hallinnossäännön sisällön, tarkoittaa se sitä, että todellista päätösvaltaa tässä kaupungissa käyttää joku muu taho kuin kaupunginvaltuusto. Vaikka kunnallislain mukaan valtuuston pitäisi olla ylipäättävä elin kunnallishallinnossa. Siksi toteankin vielä kerran, että valtuuston päätös tässä asiassa on hyvin periaatteellinen. Se kohdistuu kunnallisen demokratian ytimeen. Siksi tässä päätöksessä punnitaan kaupunginvaltuuston arvovalta pitkälle tulevaisuuteen päätettäessä Kokemäen kaupungin asioista. Jos olisin valmistellut valtuustoaloitetta tehdessäni ennakoinut tällaista farssia asiassa asian käsittelyssä, en olisi koskaan tätä aloitetta jättänyt. Yritin varmistaa valtuutettujen tahtotilan toimittamalla aloitteen etukäteen ryhmien käsittelyyn. Kun 23 valtuutettua allekirjoitti aloitteen, pidin itsestään selvänä, että aloite sisältää valtuutettujen tahtotilan asiantilan korjaamiseksi. Tällainen asian käsittelyssä ilmennyt farssi ei todellakaan palvele kunnallista demokratiaa eikä poliittisten päätöksentekijöiden luotettavuutta kuntalaisten silmissä. Siksi olisin ehdottomasti jättänyt aloitteen tekemättä. Edellisissä puheenvuoroissa on perusteltu hallintosäännön nykytilaa sillä, että jos päätösvalta palautuu lautakuntien tehtäväksi, niin niistä muodostuu poliittinen valintaprosessi. Kunnallinen demokratia perustuu poliittiseen päätöksentekoon. Muistuttaisin kuitenkin valtuutettuja, että lautakunnissa on edustettuina 5 poliittista puoluetta, joten valinnassa on mukana kaikki Kokemäen kunnallista päätösvallasta vastaava taho. Lisäksi ennen vuoden 2018 hallintosäännön muutosta toteutimme lautakuntien valintakäytäntöä, eikä siinä minun mielestäni koskaan tapahtunut mitään kääntää. Sitä vastoin, jos valinnan tekee yksi henkilö, tämä vaara on käsitykseni mukaan paljon suurempi. Totesin puheessani jo aiemmin, että kaupunginvaltuuston päätös tässä asiassa on hyvin periaatteellinen. Se kohdistuu kunnallisen demokratian ytimeen. Siksi valtuutettujen pitää mielestäni harkita tarkasti päätöstä tehdessään, millaisen kuvan kunnallisen demokratian toteutumisesta antavat kuntalaisille ja myös kaupungin henkilökunnalle. Itse olen mielestäni asian tiimoilta tehnyt kaikki voittavani, kaiken sen, mitä demokraattinen järjestelmä ja valtuutettujen oikeudet mahdollistaa. Tämän jälkeen vastuu päätöksestä siirtyy valtuustolta. Kunnallinen demokratia toteutuu tässäkin asiassa siinä muodossa, kun valtuutetut nyt päättävät. Ja sitten
se muutosesitys. Olen jakanut sen ryhmien puheenjohtajille ja myöskin valtuuston puheenjohtajalle. Se on käytössä. Se muutosesitys kuuluu Kohenan kaupungin hallitus on hyväksyminen 1.7.2019 alkaen, eli nyt käsiteltävä pykälä 6. Muutosesitys, asian palauttaminen uudelleen valmisteltavaksi ja tämä palauttamisesitys koskee muutosesitys koskee hallitusäännön 64 pykälää palvelusuhteeseen ottamista. Esitämme, että kohdassa päätöksentekijä poistetaan sana osastopäällikö. Teksti muu osaston henkilökunta siirretään osioon lautakunnan alaiset tulosalueet ja yksiköiden esimiehet. Muutosten aiheuttamat tarvitsevat korjaukset tehdään hallitusäännön teksteihin. Eli tässä on muutosesitys ja korostan vielä sitä, että tämä ei ollut vasemmistoliiton valtuuston aloite, vaan tämä oli 23 valtuutetun allekirjoittama valtuuston aloite. Kiitoksia valtuutettu. Todellakin, että tämä
koska valtuutettu Roksanen on sanonut, että tämä ei ole vasemmistoliiton, tämä on meidän kaikkien 23 valtuustoaloite, vieläkin palaa siihen, että se nimenomaan niin ei ole mitään veikattu kenenkään nimeä, että olisi tosiaankin näin kesäloman edellä niin mukava lähteä kesälomalle ja valtuusto retkeytti sitten kivaan mielin, että olisi vähän uudistettu ilmaa tässä asiassa, että keneltä tämä nyt on pois sitten, jos se lautakunta saa sen päätäntävallan pitää. Siinä on lautakunnan puheenjohtajakin suuri merkitys ja sitten esittelyllä myös ja ennakkovalmistelu asioissa, ettei ei tässä nyt vaan ketään olla korralla. Eli tässä vaiheessa valtuuston keskustella ainoastaan siitä, että aloitetaanko hallintosääntö uudelleen saamiseen, kun Oksanen on tehnyt esityksen ja valtuutettu laittanut sitä kannattaa. Onko muilla valtuutetulla tähän palauttamiseen jotakin kerrottavaa? Eli ei ole. Viime kerralla minä kysyin, että onko valtuusto yksimielinen siitä, että asia palautetaan valmista. Silloin valtuusto oli yksimielinen. Nyt minä kysyn samaa asiaa, onko valtuusto yksimielinen, että palautetaan valmisteluun vai äänestetään valmistusta. Puheenjohtaja, mä esitän, että sitä ei palauteta. Eli se on pohjana, eli jos ei kukaan muu, niin vain minä olen sitä mieltä.
jotka ei ole allekirjoittanut, niin syytä, että miksi ei allekirjoittanut, se on tietysti aika mielenkiintoista. Että jos ei ole kantaa, niin siitäkin joutuu tilille. Mutta siinä on aika montakin asiaa. Ensinnäkin tämä aloite, niin tässä on ihan selkeästi muutama sellainen ristiriitaisuus, koska täällä puhutaan viroista. Ja mikään ei voida valita muuta kuin kollektiivisesti. Ja sitten sen lisäksi niin se asia, mikä tässä vähän mietityttää, että täällä nämä havaitut epäkohdat, että onko jotakin väärinkäytöksiä, joka perusteella tähän tarvitaan niin kollektiivista. Ja mun tietääkseni ei ole mitään ainakaan kirjattuna. Ainoa mikä on tämmöinen otto-oikeus, mikä on käytetty, on lautakunnan päätöksestä, josta hallitus otti se joulun aikaan sitten, käytti otto-oikeutta ja teki sitten toisenlaisen päätöksen kuin lautakunta. Sitten jos jotain perusteluja, niin aika usein valtuustossa kun mietitään asioita, niin pohditaan sitä, että mitä naapureissa tehdään. Ja tässäkin on monta kertaa viitattu siihen, että mitä naapureissa tehdään. Minulla on tässä muutaman naapurikunnan hallintosäännön vastaava kohta. Ja nämä on suoria lainauksia kaikki. Eli Säkylä. Toimialajohtaja päättää toimialansa muun kuin edellä tässä pykälässä mainitun henkilöstön valinnasta. Vastuualueen henkilöstön osalta toimialajohtaja tekee valinnan vastuualueen esimiehen esittelystä. Nakkila. Toimialapäällikkö päättää työsopimussuhteessa olevan henkilöstön ottamisesta ja työsopimuksen sisällöstä. Kulvila, tässä vähän enemmän. Toimialajohtaja kautta hallintojohtaja valitsee tulosalueiden päälliköiden esityksestä toiminta yksiköiden esimiehen sekä suoraan alaisuudessaan olevan virka- ja työsuhteisen henkilöstön. Sivistysjohtaja valitsee koulujen rehtorin. Tulosalueiden päälliköt valitsevat tulosalueidensa työsuhteisen henkilöstön neuvoteltuaan asiasta toimialajohtajan kanssa. Varhaiskasvatuspäällikkö valitsee päiväkotien johtajat ja terveydenhoidon ohjaajan. Koulujen rehtori, päiväkotien johtajat ja perhepäivähoidon ohjaaja valitsevat suoraan alaisuudessaan olevan yksikkönsä virka- ja työsuhteisen henkilöstön. Harjala. Toimialajohtaja ja palvelujen johtaja valitsevat alaisuudessa työsopimussuhteisen henkilöstön. Eura. Palvelualuejohtajat valitsevat palvelualueensa muun vakinaisen henkilöstön vastuualuepäällikön esittelystä. Ainoastaan Huittisilla on vähän saman tyylinen, mutta sielläkin on kuitenkin sitten maininta, että lautakunta voi edelleen delegoida henkilöstövalinta. Eli näistä kuudesta niin 5,5 on tämän pohjaisetyn kannalta. Kiitos puheenjohtaja. Koska palautukseen valtuusto ei hyväksynyt tätä palautusesitystä, niin esitän tähän pykälään 64 muutosesityksen, joka on muutosesitys koskee hallintosäännön 64 pykälää. Palvelusuhteeseen ottaminen. Ja esitän, että kohdassa päätöksentekijä poistetaan sana osastopäälliköt. Teksti muu osaston henkilökunta siirretään osion lautakunnan alaisen tulosalueiden ja yksiköiden esimiehet. Eli lähden siitä, että tämä kollektiivinen käsittely toteutuisi. Ja ihmettelen sitä, että kun kaupungin, nythän on vapaa puhua. Niin ihmettelen sitä, että kun keskusta teki kaupunginhallituksessa esityksen, mikä on sinänsä ihan hyvä esitys, mutta kun se koski määräaikaisia työntekijöitä. Tämä muutosesitys,
niin sen takia se ei korvannut tätä asiaa, mitä valtuutetut edellytti siinä aloitteessaan. Ja Grönroselle voisin sanoa sen verran, että jokaisessa kunnassa on oma tapansa niin näitä asioita hoitaa. Löytyisi muutama kunta kyllä, jossa asioita hoidetaan toisinkin, mitä esittelin tuossa, mutta olennaista tässä muutoksessa on se, että tämä esitys tarkoittaa ja hakee sitä, että isommalla porukalla mietittäisiin näitä ratkaisuja. Se, millä sanamuodolla se on hallintosäännöksestä, tai voidaanko se korvata jollain muulla asialla, jollain muulla merkinnällä, niin sillä ei sinänsä ole mitään merkitystä, kunhan se tulisi kollektiiviseksi, se vakinaisten henkilöiden käsittely. Mutta esitys on aivan sama, mikä on ollut mikä oli tässä äänestetyssäkin esityksessä, mutta muutettuna siten, että se ei ole palautusesitys. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ja varmasti löytyy eri puolilta Suomea erilaisia ratkaisuja, mutta siinä mielessä mä olen nyt Lauksen kanssa täysin samaa mieltä, että tämä on farssi. Nimittäin jos ajatellaan viime hallituksen esitystä hallitussäännöksi valtuustolle, niin sen oli koko hallitus yksimielisesti hyväksynyt. Ja jostain syystä, no ei ainakaan muuta ollut siinä esityksessä. Hallitus oli yksimielisesti sen esittänyt. En mä nähnyt mitään muuta siinä. Se yleinen käytäntö on se, että jos jo hallituksessa ollaan eri mieltä, niin vähintään tehdään vastaesitys tai sitten, jos se menee äänestykseen, niin sitten käytetään sitä. Et silloin on perusteltua esimerkiksi valtuustossa ajaa sitä asiaa vielä edelleen. Mutta nyt tämmöistä ei ollut ja mun mielestä niin se on aika niin kuin epäreilua siinä mielessä, että nekin, jotka on siellä hallituksessa, siellä on valtuustoaloitteessa on nimeltä alla ja he on eri syistä päätyneet siihen, että tämä hallintosääntö, joka viime kerralla esiteltiin, olisi ollut se. Nyt siinä on pieni muutos, mikä mekin, ja itse asiassa, jos tuossa sanottiin, Oksanen sanoi, että se on hänen aloitteensa, niin myöskään kokoomuksen valtuustoryhmällä ei ole ryhmäpäätöstä, vaan jokainen sanoo ihan itse päättää, että pistääkö nimensä alle vai ei, sen jälkeen, kun sitä asiaa on käsitelty. Eli kyllä tässä niin kuin tämmöistä kesäteatterin omaisuutta alkaa käsittelyssä. Arvoisa puheenjohtaja, kun minä kirjoitin tämän aloitteen silloin aikanaan, niin mun mielestäni se, mitä kaupunginhallitus nyt on viimeksi keskustellut asiasta, on tyydyttää ainakin minun näkökulmastani ihan sitä demokratiavaadetta, joka siinä aloitteessa esitettiin. Ja kun ajattelen tätä muutosesitystä, joka nyt sitten tuolla muhii, niin ensinnäkin, koska nyt nykyisellään jo lautakuntien puheenjohtajilla on otto-oikeus, niin se takaa sen kunnallisen demokratian ja sen äänen kuulumisen ihan hyvin. Jos me lähdemme siihen muutoksen tielle, niin sitten lautakuntien työmäärä lisääntyy mielestäni ihan kohtuuttomasti ja niiden kokousten lukumäärä lisääntyy myöskin pakosta, joten se on sitä hallintobyrokratiaa, jota ei kyllä todellakaan kannata, mutta minun mielestäni se, mitä kaupunginhallitus meille esittää tässä, niin se täyttää minun näkemykseni mukaan juuri sen kohdan, mitä se aloite, jonka me kirjoitimme täällä 23 ihmistä, niin on aikanaan aikaisemmin. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Sanoin viime valtuustokokouksessa silloin, kun tämä nykyinen hallintosääntö kasvattiin käyttöön, silloin puhuttiin
luottamushenkilöitä haastatteluryhmissä mukana. Ja ilmeisesti joidenkin luottamuntien kohdalla näin on tapahtunut, toisten ei. Siinä on yksi sellainen asia, että mun mielestä meillä ei voi Pokemon kaupungissa olla montaa erilaista toimintatapaa siihen, että näissä asioissa niin pitäisi valtakuntien toimintamallit olla samanlaiset. Tässä on myöskin esitetty huolta niin sanotusta politikoinnista. Olen itse ollut useammassa haastatteluryhmässä ja ollut tekemässä päätöksiä. Mä en ole kyllä havainnut, että olisi tapahtunut luottamushenkilöiden puolella tämmöistä politikointia missä vaan. Tai vastaan on kyllä pyritty siihen, että löydettäessä päteviä henkilö hoitamaan luostetun tehtävää. Luottamushenkilöiden yksi tehtävä on myöskin valvonta. Me ollaan vastuussa siitä, että täällä kaupungilla asiat hoitetaan niin kuin ne pitää hoitaa. Ja tässä kohtaa mä oon vähän huolestunut siitä, että voidaanko me sitä meidän tehtävää parhaalla mahdollisella tavalla hoitaa. Joo, on otto-oikeus, mutta jos ei siellä ole ollut luottamushenkilöitä haastatteluryhmässä mukana, ei tiedetä mitä siellä on puhuttu, minkälaisia henkilöitä siellä on ollut haastateltavina, niin pidän käytännössä mahdottomana, että voisi minkäännäköistä otto-oikeutta käyttää. Ei pysty perustelemaan edes sitä, että joku muu olisi ollut pätevämpi tai soveltavampi. Se vaan käytännössä on täysin mahdotonta. Niin näillä perusteilla kannatan valtuutettu Oksasen sen tekemään muutosesitystä. Jolloin mun mielestä on ihan ok, että ei välttämättä ole, mutta
siinä valintahetkessä just niin kuin määrittelee, onko toi hyvä huono vai mutta se viranhaltijoiden tiedoksianto velvollisuus, niin sehän on tässä tärkeää, että se lautakunnan puheenjohtaja saa heti tiedoksi, lautakunnan jäsenet saa tiedoksi, että on valittu tämmöinen henkilö tähän. Ja silloin voidaan, se on se, että tässä puhuttu jo otto-oikeus, jota voidaan sitten käyttää, jos siinä kohtaa nähdään tarvetta puuttua asiaan. Sitten tulee tämä seuranta ja arviointi, me ollaan nyt pari vuotta oltu tässä käytännössä, mikä se on ollut. Mun mielestä sitä seurantaa ja arviointia hyvin niin kuin edustaa. Esimerkiksi tämä kokous, jossa keskustellaan hallintosäädön toimivuudesta. Tässä meillä on niin kuin mahdollisuus siihen vaikuttaa ja varmasti pystytään jatkossakin vaikuttamaan. Mutta uskon, että valta säilyy siellä, mihin se pitää. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, muu yleensä. Pyysin puheenvuoroa nyt muutaman asian sanoa, koska tämä valtuustoaloite on aikanaan lähetetty hallintojohtajan valmisteltavaksi, niin sanon nyt tästä prosessista jotain. Eli ensinnäkin tässä, mitä aiemmin on puheessa ilmi käynyt, niin valtuustoaloite on jätetty ja se on allekirjoitettu tietty määrä valtuutettujen toimesta. Se ei kuntalain näkökulmasta mitenkään edellytä sitä, että sitä pitäisi sitä ratkaisua valmistella, mitä valtuustoaloitteessa esitetään, vaikka olisi kaikkien valtuutettujen allekirjoittama, vaan se on aloite siitä, että asia laitetaan valmisteluun. Ja esittelevä virkamies valmistelee sen tai esittää loppujen lopuksi sitten kaupunginhallitukselle sitä esitystä, että mitä sen toimesta ollaan tekemässä. Ja näin tässä on toimittu, ei tässä kyllä mitään kuntalakia ole rikottu niin, ettei sitä ole sitä päätösehdotusta, mitä sen valtuustoaloitteen pohjalta tehdään, niin kuin siinä valtuustoaloitteessa on kehotettu. Ja toinen juttu on se, että kaupunginhallitus valmistelee valtuustolle asiaa. Toki virkamiehet kaupunginhallitukselle, mutta täällä ei ole niin virkamiehen esitystä, vaan kaupunginhallituksen esitys täällä valtuustossa käsittelyssä. Ja valtuustoaloitteesta, kun olen sitä valmistellut, niin tämä valtuustoaloite itse jaan tämän niin kuin kahteen osaan. Tässä esitetään ongelma ja sitten sille ongelmalle ratkaisu. Ja tavallaan se ongelma, mikä tästä valtuustoaloitetta lukiessa tulee, on se, että tämä niin sanottu nimittäminen, mitä tässä on myöskin siteerattu hallintosäännön kohtaa, on se ongelma. Eli käytännössä tämä hallintosäännön kohta antaa viranhaltijalle oikeuden vakinaiseen virkaan tehtävään nimittämiseen ilman kollektiivista käsittelyä. Sillä nimittämisellä tarkoitetaan sitä, että esimerkiksi määräaikaisessa työ- tai virkasuhteessa kaupunkiin oleva työntekijä siirretään päätöksellä toiseen virkaan tai toimeen, eli niin sanotusti vakinaistetaan. Se on sitä nimittämistä, mitä on tehty tuolla siteeratuista pykälistä toisella. Se on muutettu se kohta sen osalta tässä esityksessä, että se on poistettu koko pykälä sieltä. Ja minun nähdäkseni, jos se on se valtuustoaloitteella esitetty ongelma, niin minun mielestäni se ongelma on tavallaan ratkaistu sillä, että se on poistettu sieltä hallintosäännöstä. Ja sitten tämä toinen osa, missä on tavallaan tämä valtuustoaloitteen ratkaisu tähän ongelmaan, on se, että hallintosääntöä muutetaan yllä olevalta kohdin siten, että vakinaisen virkaan tai toimeen valittavan henkilön osalta päätös valinnasta tehdään vastaisuudessa kollektiivisesti eli lautakunnan päätöksellä. Niin siellä on varmaan valmistelussa katsottu, että täällä pystytään tämä esitetty ongelma ratkaisemaan ilmankin tätä lautakuntakäsittelyä. Eli pysyttämään niin tämän osalta se hallintosääntö entisellään. Mutta näin olen niin kuin itse lukenut tätä valtuustoaloitetta. Mulla on hänkin, kun hän meni ohi. Pääharko. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutettu. Allekirjoitin tämän hakemuksen tai tämän
muutosesityksen, minkä Oksikin niin teki. Mutta toi, mä kiinnitin eniten huomioon siihen, että silloin oli osastopäällikölle ja esimiehille oikeus nimittää vakinaiseen virkaan tai toimeen. Niin nimittäminen, joka on ollut tilapäisessä työsuhteessa, ja tämähän on nyt muutettu sillä tavalla, että ne kaikki pannaan sisäiseen hakuun ja minusta se on niin kuin siihen päätökseen tyypillinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Valtuutettu Perttula puuttuu aivan tähän ongelmakysymykseen, mikä pyritään nyt tällä tekemälläni muutosesityksellä nyt saamaan poistumaan. Siis sanoin jo viime valtuuston käsittelyssä, niin että tässä on paljon hyviä muutoksia tässä hallintosäännössä, mutta se ongelmakohta niin ei ole ratkaissut, tuli tuossa edellisessä puheenvuorossa hyvin esille. Kysymyshän on siitä, että vaikka meillä olisi minkälainen otto-oikeusmahdollisuus lautakunnalla, siis hyvähän on se, että kun ennen ilmoitettiin lautakunnan puheenjohtajalle, niin tämän hallintosäännön luonnoksen mukaan ilmoitetaan lautakunnan jäsenille myöskin tämä valinta. Silloin se on laajempi jakelu, mutta kun se otto-oikeuspäätös on tehtävä 14 vuorokauden kuluessa päätöksen tekemisestä, niin mikään lautakunta niin ei ehdi kollektiivisesti käsittelemään tätä asiaa, tai ainakin se on huomattavan vaikeaa. Ja sitten niiden perustelujen löytäminen niin kuin siihen otto-oikeuden käyttämiseen, niin on todella vaikeaa, niin kuin Perttula totesi tuossa puheenvuorossaan. Ja mulla ei ole ollenkaan kynnyskysymys se, että miten tämä kuvio etenee, mutta se, että jollain tavalla pitää ratkaista se, että tämä kollektiivinen käsittely varmistetaan henkilöstövalinnoissa. Ja minun mielestäni se ei toteudu muuta kuin sen esityksen pohjalta, jonka olen tehnyt ja jota on kannatettu. Eli ei tämä hallintosääntöesitys muilta osin olekaan huono. Siellä on ihan hyviä kohtia, mutta tämä keskeisen tavoite siitä puuttuu. Niin puheenjohtaja, ihan semmoinen lyhyt johtopäätös tästä on siis se, että naapurikuntien näihin johtaviin virkamiehiin voi luottaa, mutta kokemalla ei voi luottaa. Ja toinen asia ihan kysymys siitä, että kun tämä 14 päivää, niin tarkoittaako se sitä, että se päätös siinä otto-oikeudesta pitää tehdä 14 päivää aikana vai sitä, että se tehdään 14 päivää aikana päätös, uusi päätös siitä, kun sitä otto-oikeutta on käytetty? Kiitos puheenjohtaja. Otto-oikeudessa riittää se, että se, kenellä on oikeus käyttää sitä otto-oikeutta, ilmoittaa sen ajan kuluessa käyttävänsä otto-oikeutta. Eli sitä ei tarvitse lautakunnassa käsitellä 14 vuorokauden kuluessa, vaan esimerkiksi puheenjohtaja voi ilmoittaa käyttävänsä otto-oikeutta ja se käsitellään sitten seuraavassa lautakunnan kokouksessa, eli se otto-oikeuden käyttö ilmoitus tarkoittaa sitä, että se ei tule lainvoimaiseksi, vaan se jää odottamaan sitä käsittelyä. Kiitoksia. Alkuun Tuominen. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat valtuutetut ja muut läsnäolijat, todella rupesin vaan miettimään valtuutettu Perttulan puheenvuoron jälkeen sitä, että jos on olemassa
semmoisia tilanteita, missä luottamushenkilöitä on mukana, kun nimitetään toimeen tai virkaan. No, olisiko se ongelma ihan sillä korjattavissa, että aina haastatteluryhmässä olisi se luottamushenkilö mukana jo tekemässä sitä valintaa, jos on erinäisiä käytäntöjä. Mikko varmaan osaa vastata kysymykseen. Kiitos puheenjohtaja. Varmaankin en nyt oikein suoraan osaa sanoa, mutta meillä on esimerkiksi parhaillaan menossa yksi rekrytointi ja se syö käytännössä 1,5 työpäivää. Niin, ja tavallaan yleishallinnon alaisuuteen niin mietin vaan sitä, että onko luottamushenkilöillä jollain 1,5 päivää tai 2 päivää annettavissa tähän työhön, että istutaan haastattelemassa. Niin. Otetaan selville, miten asiat tulee jatkossa menemään ja kokemällähän ei
työntekijöitä tai semmoisia työntekijöitä, jotka palkatakaan, mitkä ovat vaan töissä, mutta sitä tuloksia ei synny, että niin ainakin minä olen ymmärtänyt, että tämä on tapahtumassa ja varmaan tapahtuu edelleenkin, että eikö tässä hyvään suuntaan olla kuitenkin menossa, ei tämäkään valtuuston kokous niin kuin hukkaan mennyt siinä mielessä, että täällä nyt oltiin tunti ylimääräistä tämän asian takia, että ei varmaankaan, että, mutta varmasti Mikko Kappakka voi arvella, että tuleeko tästä nyt sitten lisää kustannuksia, jos palataan siihen, mikä on ollut aikaisemmin. No kiitos puheenjohtaja. On hyvin vaikea arvioida, että kuinka paljon lisäkustannuksia tuo, mutta tietysti nämä rekrytointipäätökset pitäisi pystyä niin kuin tekemään niin, että ei sitä päätöksentekoa tarvitse turhan päin odotella. Ja ei meillä nyt kaikki lautakunnat ihan kuukauden välein kokoonnut, niin kyllä nyt tietysti siinä mielessä voi ylimääräisiä kokouksia aiheuttaa. En mä nyt ehkä tästä kustannusnäkökulmaa tässä niin kuin kaikista merkittävintänä pitäisi kuitenkaan vaan. En mä tiedä se, minkä takia tähän on päädytty alun perin esittämään tällaista, niin siinä on muita syitä. Ja niin kuin viimeksi totesin, niin niitä on aika paljon avattu sinne valtuustoaloitetta koskemaan pykälään niitä perusteluja, minkä takia kaupunginhallitukselle on tämmöistä mallia esitetty, että tällä jatketaan, mikä nyt on 2 vuotta siis ollut voimassa. Kiitos. Sen verran vielä kerkesin perusturvajohtajan kanssa nopeasti käymään tästä pienen keskustelun ja silloin ihan äkkiseltään tuli sellainen ajatus, että kun tämmöinen täyttölupapyyntölautakunta tulee, niin siinä voi ilmaista, että haluaa olla haastattelutyöryhmässä ja siihen ei varmasti ole mitään esittää, jos sinne äänkee kvalitatiivinen haastattelutyöryhmä. En tiedä. Teistä mihin kirjata. Preikka. Niin, puheenjohtaja valtuutettu, ajattelin ensin, että en puhuttu tähän tämän enempää, mutta mietitään sitä hetkeä, että me julistetaan joku, vaikka nyt siivoojapaikka avoimeksi tai puutarhatyöntekijäpaikka auki. Lautakunta kokoontuu. Ensin päättää, että se laitetaan auki, sitten lautakunta kokoontuu, kun tulee hakemukset, vaikka nyt 30 käydään hakemukset kaikki läpi, päättää sen, että ketä haastatellaan, lautakunta haastattelee, sitten lautakunta kokoontuu haastattelujen jälkeen päättämään, että ketä valitaan. Saatikka se, että nyt jo on ainakin osalla toimialoista kaupungilla käytössä, että lautakunta nimittää tämmöisen haastatteluryhmän, mihin kuuluu lautakunnan jäseniä ja viranhaltijoita. Näin on ainakin ollut. En tiedä, onko kaikilla, mutta varmaan ainakin suurimmalla osalla. Ja mun mielestä se on nyt sujunut aika hyvin se asia kokemaan kaupunkilla. Et sen mukaan on ollut. No, viranhaltijapäätökset on eri asia, mutta niin kuin tästäkin, niin tuo osastopäälliköt, niin muu osastohenkilökunta, niin olisiko lautakunnat valmiit siihen, että ne kokoontus jokaisen työntekijän, kun kokemään kaupunkille tarvitaan vakinaiseen työsuhteeseen, niin jokaisen työntekijän suhteen. Ja jos lautakunta on, niin mä oon melko varma, että 9 jäsenin siis lautakunnissa, niin siellä on 9 eri ehdokasta, että ketä otetaan. Et meillä on hyvä esimerkki joulukuulta, tämä rakennustarkastaja show, mikä oli, niin se riittää kyllä tässä kohtaa. Niin. Komppaan Arja vielä sen verran siitä, että ei ainakaan minusta tullut kauhean kivalta, että siellä on 9-henkinen lautakunta ja sinne tulee 4, 5, 6 haastateltavaksi. Se on semmoinen suurin piirtein
inkvisiition alainen tilanne, eli kysytään mitä sattuu, tiukkoja kysymyksiä ja kaikkea muuta, niin onko kaikki työntekijät valmiita siihen, että käydään tuommoinen aika tiukka vääntö siitä, onko se asia kelpoinen vai et? Sen verran vaan, että kun siellä on nyt se otto-oikeus sitten niin kuin lautakunnan jäsenetkin, niin se vaan tarkoittaa sitä, että lautakunnan jäsenen täytyy olla hereillä. Jos on joku epäkohta, että ei ole omasta mielestä hyvä päätös, niin sitten täytyy vaan heräämään ulkeista sähköpostia, että sinne on tullut. Ja toi sanoo sen, mitä sanoin viimeksi, että mä olen ollut näin sivistyslautakunnan puheenjohtajan ominaisuudet, niin näissä haastatteluissa mukaan. Ja olen käyttänyt jo täysin omaa aikaa. Ja olen sitä mieltä, että se on hyvä systeemi, niin siellä on valtiomies haastatteluissa. Puheenjohtaja, jos se meneekin näin joka paikassa, esimerkiksi lautakunnassa sovitaan, että puheenjohtaja ja joku halukas lautakunnan jäsen on haastatteluryhmässä mukana, niin homma on täysin ok, kunhan se päätös valinnasta tulisi lautakunnalle, niin nämä pystyisi sanomaan silloin siellä lautakunnan muille jäsenille, jotka eivät ole siellä haastattelussa mukana, niin pystyisi kertomaan oman näkemyksensä näistä haastateltavista. Mutta kun se ei välttämättä mene näin, vaan se menee niin, että tämä esitys takaa sen, että yksi henkilö ilmoittaa, että tämä henkilö otetaan vakinaiseen työsuhteeseen ja jos se näin menee, niin se on silloin kunnallisen demokratian vastainen päätös. Mutta jos se menee sillä tavalla, että lautakunta on se päätöksentekijä, niin silloin se menee ihan ok. Mutta valtuusto tekee parhaaksi katsomansa ratkaisun tässä asiassa. Ja oksa se muutos esi-
lautakuntien päätöksenteko olisi lautakunnan alaisten tulosalueiden yksiköiden keskinäinen ja muu osa henkilökuntaa osastopäällikön päätöksentekijänä koostetaan. Menikö oikein valtuutuksessa? Kyllä. Ehdottomasti. Hyvä. Ja Pekkola on sitä kannattanut ja nyt sitten äänestämme, että ne, jotka ovat tämän esityksen kannalla, kaupungin hallituksen esityksen kannalla äänestävät joo. Ja ne, jotka ovat Oksasen esityksen kannalla, jotka Pekkola on kannattanut, äänestävät ei. Aloitetaan. Thank you.
vaalilautakuntien puheenjohtajat ovat varmaan pitäneet kirjaa, niin kuin kuuluu. Ja varajäsenille maksetaan 12 euroa tunti ja tietenkin matkakorvaukset. Tämä on en ole keneltäkään kysynyt tätä asiaa, mutta onko käytäntö näin ollut tähän asti vai onko joku muu käytäntö ollut? En epäile mitään, vaan kysyn. Kiitos puheenjohtaja. Kyllä se on käytäntö ollut, eli kunnit on laskettu niiden vaalipöytäkirjojen mukaisesti ja kokouspalkkioiden lomakkeiden mukaisesti. Eli on merkitty ne varajäsentelyt läsnä ajalla. Puheenjohtaja, vielä repliikki sen verran, että kun nyt kaupungin taloutta lasketaan, niin sitten kun nyt vaikuttiin näissä eurovaaleissa, niin suhteellisen pieni se vaaliinnostus, vaikka olikin parempi kuin aikaisemmin. Hyvä niinkin. Nyt tuli mieleen, että kun se lautakunnan varsinainen jäsen saa sen tietyn palkkion, joka tapauksessa tietenkin kohtuullisella tuntimäärällä, että se on vaan kummin olla siinä varmaankaan. Mutta silloin käytetään näitä varajäseniä vaan täyttämään, vaikka se nyt tuntuu tietenkin, että muutamasta eurosta kysymys, mutta minulle ainakin elämässä jokainen euro on tärkeää ja nyt jos puhutaan kaupungin taloudesta, 0,5% oli se meidän vähennys tänään ja meille yksityisille ihmisille se 0,5% on ikään kuin ei mitään, mutta tietysti se on ymmärrettävä, kun on saavutettu edut, niin enää sitä voi enempää antaa kuin sen verran kuin on pakko periksi, mutta tulevaisuutta silmällä pitää, niin kaikessa täytyy olla valmis miettimään, että missä voidaan oikealla tavalla säästää. Varsinaisesti keneltäkään muu pois kun oikein säästää. Että ne työpaikat säilytettäisiin täällä kunnallisella puolella ja valtiollisella puolellakin, mitkä veroja kerätään. Ja jos ei niitä veroja kerätä, niin kun herkästi se tulee se tilanne, että aina vaan lisää veroja. Ja kokonaisveroaste rupeaa näyttämään jo 6-70, kun kaikki lasketaan kuinka monen kertaan maksetaan. Palkasta veroja, sitten lisäveroja, muut veroja. Sitten kun se tulee olemaan lähinnä 100%, niin kyllä varmaan alkaa tapahtua. Mutta ei tässä nyt enempää. Tämä oli tämä vaalilautakuntien varajäsenten palkkio. Tästä oli kysymys. Kiitoksia vastauksesta. Thank you.
Jättää aloitteita tulee